Jussi Veholta, moi. Me ollaan täällä etsimässä kolinaa autosta etupäästä ja samaten tekemässä toi kytkin kampanja. Kytkin kampanja tuossa on tehtynä. Sen osalta kaikki kunnossa, ei vaadi enää jatkotoimenpiteitä. Etupään kolinasta alusta on käyty lävitse iskaritesterit ja jarrutesterit. Tukiparit, suojakumit, täällä oli ihan hyvät. Edessä vasen vakaajan pystytanko on väliä ja se pitäisi uusia. Toisella puolella tää oli ihan kunnossa, se ei kolise ollenkaan. Samoin tätä toiselta puolta suojakumit, iskarit, jouset, jarrut, nää on ihan hyvässä kunnossa. Sen verti huomasin tuossa autoa tarkastellessa vasen sumuvalon lyhty edessä halki ja tuolla vettä tuolla lyhdyssä. Se on semmonen asia, mikä pitäisi olla katsastuksessa kunnossa. Takapäässä ei mitään isompaa. Takapitkittäiset tukivarren etumaiset puuslat todella lievästi repsottelee. Ne ei vielä aiheuta toimenpiteitä tässä vaiheessa. Takana iskarit, jouset, ne on kunnossa, että takapäästä ei mitään ylimääräisiä kolinoita kuulunut. Takata myös vasen rekkarikilven valo. Siellä on polttimo palannut, mikä tulisi kans uusia ennen katsastusta.